Iijoki on aina tuonut jokivarren asukkaille elämää, elantoa ja ruokaa. Viimeisinä vuosikymmeninä tehdyt toimenpiteet ja yhteiskunnalliset muutokset ovat muuttaneet joen herkkää ekologista tilaa, mikä on vaikuttanut vaelluskaloihin, veden laatuun ja rantamaisemiin. Tahto palauttaa Iijokisen ansaitsemaan arvoonsa on vahva. Monien yhteistyöhankkeiden ja keskusteluiden jälkeen Iijoen varren toimijat asettivat yhteisen tavoitteen Iijoen arvon nostamiseksi. Vuonna 2018 syntyi Iijoen vesistövisio 2030 ja sen toimenpideohjelma, joka vahvistettiin Iijoki-sopimuksella. Nyt Iijokea pidetään vesistövisioiden suunnannäyttäjänä Suomessa. Yhteistyöllä voidaan saada aikaa, että vaelluskalat palaa Iijokeen, veden laatu paranee, virkistyskäyttö ja matkailu lisääntyy. Katse on vahvasti tulevaisuudessa ja monipuoliset toimet vaelluskalojen palauttamiseksi ja vedenlaadun parantamiseksi ovat käynnissä. Iijoen suurimpien vaelluskalahankkeiden vetovastuu on viime vuosina ollut Pohjois-Pohjanmaan liitolla. Paljon on jo saatu aikaan, toki tehtävää on vielä paljon. Tavoitteena on vaelluskalojen luontainen elinkierto. Ja sehän edellyttää toimivia ylös- ja alasvaellusratkaisuja, puhtaita kutu- ja poikastuotantoalueita, ylisiirtoja, tuki-istutuksia esimerkiksi. Iissä Raasakan vanhassa uomassa on Raasakan vanhan uoman yhteistyöhankkeessa jo pienissä määrin onnistuttu palauttamaan lohen luonnollinen lisääntyminen. Kutu- ja poikastuotantoalueita on viime aikoina kunnostettu Raasakan vanhan uoman lisäksi Pudasjärven Livojoella ja Taivalkosken Loukusanjoella. Iijoen pääuomassa on 5 PVO-vesivoiman voimalaitosta, jotka estävät kalojen vaelluksen. Sivuuomissa ja puroissa on pienempiä vaellusesteitä. Vaelluskalojen luontaisen elinkierron palauttaminen edellyttää ohitusratkaisuja niihin kaikkiin. Tähän mennessä konkreettisia asioita ollaan saatu tuonne meidän Iijoen ylimmälle voimalaitokselle Haapakoskelle tämmöinen alasvaellusreitti rakennettua. Sitä ollaan tänä kesänä päästy testaamaan ja testit jatkuu vielä tulevina vuosina. Meillä on lupahakemus tähän Raasakkaan meidän alimmalle voimalaitokselle ylösvaellusreitille, mutta tämä on ollut lupakäsittelyssä nyt vuodesta 2017 ja edelleen odotamme lupaa tälle kalatielle. Mutta tässäkään me ei olla jääty pyörittelemään peukaloita, vaan ollaan hankittu tämmöinen hydraulinen kalatie, Kalasydän, jota nyt ollaan sitten tämä kesä päästy testaamaan ja testit jatkuu sitten ensi kesänä. Että ehkä nämä on niin kuin meidän näitä konkreettisimpia hankkeita. Kyllä meidän arvio näiden kokemusten perusteella on se, että yhden ylösvaellusreitin tekeminen kestää 10 vuotta. Ja jos tästä nyt sitten laskee, että 5 voimalaitokselle rakennetaan ylösvaellusreitit, niin aika pitkällä ollaan. Toivon tietenkin, että lupakäsittely tästä nopeutuisi ja olisi jatkossa helpompaa. Vedenlaadun parantaminen on olennainen osa vaelluskalojen palauttamista. Vastuu Iijoen vedenlaadusta koskee kaikkia vesistöalueen toimijoita. Kunnostushankkeita on Iijoen Raasakan vanhassa uomassa, Livojoella, Panumajärvellä ja Kivarinjoella, ja Naisjärvelle sellainen on suunnitteilla. Paikalliset tahot ovat aktivoituneet kunnostamaan vesistöjä. Tästä hyvänä esimerkkinä on Taivalkosken Koviojärvi ja Tyräjärvi, jossa Tyräjärven nuottamiehet ryn vetämänä avustusten ja talkootöiden turvin on toteutettu merkittäviä vesiensuojelutoimenpiteitä. No nämä nyt perustuu siihen, että tehtiin silloin 2016, kun ELY-keskus ja toi Iijoen OTVA kutsui meidät tuonne kalastuskunnan ihmiset tuonne kunnantalolle, niin siellä päätettiin, että tehdään toi nykytilaselvitys tähän ja toimenpideohjelma. Ja se teetettiin, se valmistui 2018 ja sen pohjalta sitten siihen sisältyi myöskin toi koeverkkokalastus, että saatiin selville tuo kalakannan rakenne näissä järvissä ja niiden perusteella sitten toteutetaan näitä toimenpiteitä. No nyt tänä kesänä on mulle useampikin ihminen sanonut, että
näkösyvyys on parantunut sekä Koviojärvessä että Tyräjärvessä. Muutenhan, no sitten kalakannassa sen verran, että niin kuin vuosia muikku on ollut mahdottoman pientä, siis tosi pientä, mutta nyt meillä on ihan hyvän kokoinen muikku tässä, että kyllä se todennäköisesti on se kalakantakin ojennut sitten sillä tavalla, että muikulle riittää evästä siellä. Iijoen erityisenä haasteena, mutta myös mahdollisuutena ovat 10 000 hehtaarien aloilla tehdyt soiden ojitukset, joissa metsä ei ole koskaan lähtenyt kunnolla kasvamaan. Näitä soita voidaan ennallistaa ja hyödyntää vesien suojelussa. Suot pidättävät ojitusvesien kiintoaineet ja ravinteet sen sijaan, että ne päätyvät kuormittamaan vesistöä. No Iijoella on valtavasti heikkotuottoisia ojitettuja soita. Ja nykytilassahan ne vaan kuivuu, maatuu ja hiljaksen päästää hiiltä ja ravinteita vesistöön. Ja lopulta ne päätyy sitten ilmakehään. Ja me ollaan laadittu Ojasta Allikkoon -hankkeessa tämmöinen paikkatietoaineisto, jossa on kaikki suokuviot, joihin voidaan johtaa näitä ojitusvesiä pidättymään. Ja tässä toimintamallissa on tärkeää se, että sitä suota ympäröivät metsätalousmaat ei kärsi vettymishaittaa. No, meillä on nyt yksityisVESPA-hanke, jossa toteutetaan käytännössä näitä vesien palautuksia 4 kohteella. Siellä samalla seurataan sitten pohjaveden pintoja ennen ja jälkeen toteutuksen. Yksi keino on hyödyntää käytöstä poistuneita turvetuotantoalueita vesien käsittelyssä ja virtaamien hallinnassa. Neova Oy on toteuttanut jo 3 vesiensuojelukosteikkoa entisille turvetuotantoalueille. Yksi kosteikoista on Joutsensuon entinen turvetuotantoalue Oulussa. No se, mitä pääasiassa lähdettiin tavoittelemaan, niin oli se ravinteiden pidättäminen, että sitä ravinnekuormaa saataisiin Iijokeen pienennettyä. Ja lähinnä näiden kosteikkoissa se tapahtuu ensisijaisesti tai ensivaiheessa tämän laskeutumisen kautta, että kiintoaine laskeutuu näihin seisoville vesialueille. Ja toinen on sitten liukosten ravinteiden pidättyminen. Ja totta kai 3. ja ei sunkaan vähäpätöisiä on tämä elinympäristöjen luominen niin kuin linnuille, kahlaajille ja vesilinnuille ensisijaisesti, mutta on todettu, että tänne tulee myöskin nisäkkäät. Täällä on jäniksiä ja kaikkia muuta. Hirvet ja porot viihtyy näissä, koska täällä on hyviä laidunmaita porolle. Ja lisäksi tulee pedot. Petolintujahan täällä on tosi paljon yleensä näillä kosteikolla, että ne petolinnut sitten, heille on ruokaa myöskin täällä ja pienpedolle ja kaikille näille. Että kyllä tänne hyvin monipuolinen elinympäristö syntyy sitten. Visiona on, että Iijoen vesistön vedenlaatu on ekologisesti hyvä tai erinomainen, mahdollistaen vesistön monipuolisen virkistyskäytön ja lajiston monimuotoisuuden. Metsähallitus on tehnyt aktiivisesti vesistön parannustöitä valtion mailla ja vastaa joen vaelluskalojen poikasistutuksista ja istutusten seurannasta. Yksin Metsähallitus ei työhön pystyisi. No, Metsähallitus pitää hyvinkin tärkeänä tämän yhteistyön tässä Iijoki-alueella, että ilman yhteistyötä ei niin kuin saada näitä vaelluskala-asioita eteenpäin, eikä niin kuin Iijoen vesistön vedenlaadun parantamiseen tehtäviä töitä, niin tämä yhteistyö on niin kuin se oleellinen asia tässä eri sidosryhmien kanssa, kun toimitaan. No, tärkeimpiä sidosryhmiä on tietenkin vesialueen omistajat, osakaskunnat, ELY-keskus, PVO, vesivoima ja alueen kunnat. Virkistysmahdollisuuksiin panostaminen tukee Iijoen vetovoimaa asumisen, matkailun ja yrittämisen maisemana. Virkistyskäyttö lisääntyy, kun vedenlaatu paranee ja kalasto oikenee. Virkistyskäyttöä parannetaan myös rantoja siistimällä ja helpottamalla pääsyä veden äärelle. Visiona on, että alueen asukkaat kokevat Iijoen tärkeäksi hyvinvoinnin lähteeksi omassa arjessaan ja että Iijoella on paikka ihmisten sydämissä. Kun veden laatu on hyvä ja kalatalous kestävällä pohjalla, alueen vetovoimaisuus lisääntyy. Tämä puolestaan piristää elinkeinoja ja luo mahdollisuuksia yritystoiminnalle. Christian Talmanin yritys Island
tarjoaa asiakkailleen majoituspalveluita ja merellisiä retkiä Iijoella ja merellä Iijoen edustalla. Yritykselle Iijoki mahdollistaa paljon. No näitä retkiä se mahdollistaa hyvin paljon. Jos sitä kautta miettii, että jos merellä tuulee, niin pääsee Iijoelle sitten suojaan ja täällä on hyvät kalapaikat. Mutta ylipäänsä niin sehän mahdollistaa nämä mahtavat maisemat, mitkä meillä täällä on, niin on Iijoen ansiota ja tuo sitä historiaa sitten siihen, mitä jakaa näille matkailijoille. Ehdottomasti hyvin tärkeä juttu. Vaikka ahvenet ja hauet ovat haluttua saalista, vaelluskalojen paluu toisi yritykselle nykyistä paremmat liiketoimintamahdollisuudet. Joo, kiehtova ajatushan se olisi, että ne pääsisi vihdoinkin takaisin. Kyllähän se olisi iso vetovoimatekijä tietysti tälle alueelle ja näiden retkien osalta. Varmasti tulisi kiinnostusta Suomesta yhä enemmän, mutta myös sitten ulkomailta, jos meillä vaelluskalat nousisi tuonne jokeen. Toivottavasti näin käy. Visiona on, että Iijoki on kalastus- ja luontoelämyksistään tunnettu matkailukohde, jossa kalatalous on kestävää ja jolla on vahva yhteinen brändi. Kehitystyön toivotaan synnyttävän uusia yrityksiä ja työpaikkoja. Vetoapua elinkeinoelämälle saadaan Maaseuturahaston rahoittamasta Iijoen Lumo-hankkeesta, jossa luodaan Iijoen matkailutoimijoiden verkostoa kehittämään alueen matkailua. Meillä on ollut tässä tämmöinen 11 päivän valmennussarja, jossa me ollaan luotu uusia tuotteita, erityisesti kalastus- ja ruokamatkailutuotteita. Ja nyt seuraava askel meillä on tehdä Iijoen alueen matkailuselvitys, joka sitten ohjaa Iijoen alueen matkailua vuodesta 2024 eteenpäin. No minun mielestäni ihanteellisin tilanne oli se, että meillä olisi tällainen visitiijoki.fi, jonka alla olisi meidän koko alueen matkailutarjonta saatavilla ja luettavissa ja sitä kautta voitaisiin niin kuin näitä meidän alueen ainutlaatuisia tuotteita ja palveluja markkinoida niin kotimaassa kuin kansainvälisestikin. Iijoki on aika ainutlaatuinen kohde saarineen ja sivujokineen, erityisesti täällä Perämeren alueella, mutta minä uskon vahvasti, että myös niin valtakunnallisesti kuin kansainvälisestikin tämä on hyvin ainutlaatuinen kohde. Iijoen vesistövisio on saanut vahvan alun. Sen tavoitteet ovat alkaneet ja alkavat elää yhteisenä toimintana erilaisissa hankkeissa, kunnissa, tutkimuksissa ja paikallisten asukkaiden arjessa. Yhteinen tavoite puhtaasta ja hyvinvointia ihmisille, kaloille ja eläimille antavasta Iijoesta siintää horisontissa. Ja tuo horisontti tulee etappi etapilta lähemmäksi.